se vaan on rikki, saatana. Mikähän sille nyt on tullut, saatana? Onks nää nyt vittu ihan oikeesti nää akut sit jotenkin kuollut? Mitä täällä vittu ihan oikeesti tapahtuu? Tää on ihan mun mielestä saatana kunnossa. Jotenkin pitäis, siellä on kolme. Onks tää vittu paskana tää akku, saatana, kuitenkin? 14.04. Katotaan vielä tosta. Toi ja... Voiks olla paskana? Mitä täällä nyt sitten on? Vittu kun tässä ei nyt riitä nää kädetkään sitten, perkele. 13.21. Voiks vittu olla akku paskana? 14. Täällä on 14.08 ja täällä toisessa on 13.25. Voiks vittu oikeesti olla paska toi akku? Joutuis täs nyt ruveta tutkii tätäkin juttua. Vittu, kyllä tää nyt sellaista saatanaa taas on, että voi vittu joo. Otetaas tää täältä kokonaan irti. Ihan hävis koko sähköt. Mitähän täällä nyt oikeesti tapahtuu? Katotaan. 13.44. 13.23. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa, mutta vaan jotain outoa nyt sitten on. Onko se nyt sitten siitä kiinni, että se on väärtä päitää? Miksi et sä lähdet päälle? Lähtikö tää nyt päälle? Eihän sen nyt pitäisi vaikuttaa vittuakaan sitten. Kummin päin meillä on. Ei se vaikuta sekään. Kyllä tää nyt on vittu. Mitähän tälle nyt oikein tekis? Tuolla olisi tollanen iso upsi. Sen sais kyllä. Vittu, se vaatis vaan 6 akkua sinne. Mulle ei oo 6 akkua. Voihan vittu, saatana. Kas. Panasonicin akku vaan teki tälleen. Kattokaapa. Minäpä näytän teille nyt tän homman. Se on akkuvamma. Taas kyllä kiva, kun pystyis tota pitämään tätä tässä. Kattokaa. Ihan vähäsen tapahtuu. Virtaa ei tuu. Mut sitten kun otetaan täältä tota, otetaan tosta noin, laitetaan toi tohon ja laitetaan tonne toiseen akkuun, kattokaapa. Lähtee saman tien punahehku. Eli toi akku on paska, niin se vaan vittu meni muuten ihan itsekseen, eilen se toimi. Nyt se ei enää toimi. Mistä mä nyt löydän tällaisen akun? Vittu, ne alkaa kuolemaan, kuulkaas nää akut. On siitä kyllä aikaa, Mersulla ne on haettu. Nyt me tarvittais jostain akku tota mittaamaan näitä. Vittu, tää on nyt oikeesti ikävä juttu. Akus on kyllä, siellä on kyllä potkua, mutta, tai siis niinku mittarilla on olevinaan, mutta tota, mitähän täällä tapahtuu? Te alkaa nyt olemaan jo, kuulkaas, ikävä juttu, kun ei oo akkuja. Akut on nyt, kuulkaas, lopussa. Tarvis saada näitä akkuja jostain, nyt ihan nippu.
Katsotaas mitä täällä. Täällä on... Tää on ollut pitkään käyttämättömänä. Täällä on 12 volttia. Voisko tää olla kunnos? Tehdään toi sama testi tälle. Missä se on se saatanan? Jos johto sauhuaa, niin... Johto sauhuaa. Siinä on. Sekään ei muuten tee hyvää tällainen testi. Se nappaa virtaa aika perkeleesti. Mutta kun... Jos mä otan tohon... Tollasen yhden säikeen, niin te näette kohta, jos täällä on forssia, niin se palaa siitä. Ei täällä kyllä oo saatana mitään forssia, ei se pala. Mistä mä nyt löydän akkuja, ihmiset? Hei, vittu. Täällä ei oo elämää. Nyt tää alkaa mennä kyllä oikeesti aika vituks tää elämä. Meillä ei oo akkuja. Jouduks mä laittaa nyt tohon noin pienet akut? Onks näissä? Perkele elämää. Miksi mä oon nää tänne laittanut? Mulle ei oo akkuja enää, ihmiset. Mistä näitä löytyis lisää? Nyt mulla on oikein... Tuolla on muuten täällä pinon alla yksi. Katotaas mitä se sanoo. Katotaas mitä tää. Mitä tää nyt sanoo. No ei täälläkään tapahdu mitään. Hiljasto. Tossa on muutama akku. Katotaas mitä siellä tapahtuu. Luulis nyt jossain oleva elämää. Onks tässä elämää? Ei oo mitään elämää. Perkele! Tää on nyt... Tuolun alla vielä yksi. Mitä täällä tapahtuu? Tapahtuuko täällä mitään? Ois nyt vittu pientä! Ei mitään. Mistähän mä nyt alkaisin niitä akkuja tekee? Oliks tossa? Tässä oli jotain akkuja, pino. Vaihdetaan sitten noin pienemmät tonne. On sitten tyhjää parempi se. Vähän pienempi kapasiteetti, kun katsotaan. Täällä on jotain elämää. Katsotaan, saaks mä poltettua tän poikki, tän yhden. Toi on ehjä. Tosta toi akku käyttöön. Toi käyttöön tosta. Mitäs tässä tapahtuu? Tapahtuuks täällä mitään? No niin, siinä on toinen akku. Se tsäppäs kyllä vähän paremmin. Katsotaan, tsäppääks täällä. Miten hyvin? Täällä ei tsäppää mitään. Entäs täällä? On, siinä on ne parhaat akut. Täytyy varmaan yrittää latailla. Nyt kolmia käteen ja vaihtamaan noja, kun toi perimmäinen on vielä ihan hyvä. Harmi, että tää alkaa vähii käymään, kuulkaas tää homma. No niin, nyt siellä on toiset akut kiinni. Se nyt valittaa siinä, että tämä akku olisi vähän huono. Ja onhan se vähän huono. 13.53 ja otetaan toi töpseli. Jaa, nyt se sit lopetti sen vittuun. Otetaan töspeli irti. Noin, se on edelleen siinä sähköissä ja tuolla monitorissa on virtaa. Täällä ei akus ole paljon. Mitä täällä on? Vittu. 10.29, se on vähän liian vähän. Katsotaan, jos se lataantuis. Nyt se joka tapauksessa kuitenkin pitää sitä virtaa siinä. Nyt tarkkaillaan, että mitä siellä tapahtuu. Ainakin se pitää nyt pienen räpsyn siinä kyllä loitolla. Se oli toi yksi akku kuollut. Toi on ihan ehjä akku. Vittu, kyllä noin vaan niinku kuolee tosta niinku ihan kesken kaiken. Saatana.
akuista tulee pulaa. Nyt täytyy yrittää jostain. Täällä on kaikki nää soittokoneet on saatana ton nupsin takana. En mä nyt tänään pysty tekemään enää enempää tälle asialle. Tästäkin tuli tällainen tästä koneesta, kun mä kloonasin kiintolevyn, niin täällä pitää aina painaa tota F4. Ja toi kone tosiaan on kummallinen, että se ei ekalla puutilla, se ei siitä lähde käyntiin. Se pitää sammuttaa ja se pitää sammuttaa ja noin ja nyt se lähtee käyntiin. No, olipa hyvä, että huomasin ton ongelman. Toi on näköjään upsattu, toi monitori ja toikin on upsattu. Ne on kaikki nyt ton, toi monitori, noi koneet, toi kone. Vittu, tää urputtaa täällä jotain, että normaali puutti. Joo. Eiköhän tämä tästä nyt taas iloksi muutu. Nyt mä voisin kyllä pistää kahvit tippumaan. Kahvit tippumaan täältä jostakin. Nyt se lopetti jo sen möykkäämisen. Toivottavasti se nyt sit tasottuu siinä. Tasottuu siinä, saatana. Se on paskaa. Ihan itsekseen on kuollut, saatana. Ei tää mitenkään pullistele eikä mitään, mutta paska, mikä paska. Pitkäänhän se on palvelu. Nää on kalliita akkoja. Nää on vittu $100 kappale. Nääkään ei ollut ihan uusia, kun nää mulle tuli. Nää tuli mulle yhdestä roskiksesta. Helsingistä, Pitäjänmäestä. Vittu, huolisin lisää, jos niitä olisi. Osahan niistä oli paskoja, mutta sit siellä oli oikeesti osa oli tosi hyvä. Nurkkaahan mä näen vuonna 2007 kannoin. 2007, 8, 9, 10, 11, 12. Ne on yli 5 vuotta ollut mulla käytössä, että eihän näitten käyttö eikä kai kauhean paljon enempää edes ole. Mut 5 vuotta, niin aika hyvin mun mielestä.